Hyvin vakaa yhdistelmä. Ei helppo, ennen kuin siihen tottuu. Massaa paljon, mutta jos vertaa noin täysperävaunua, niin tämä tuntuu vakaammalta. Välivaunu tasaliikettä lasti päällä. Tyhjänä ehkä hiukan levoton, mutta kuormahan näillä lähdetään ajaa. 3 senttiä voitaisiin ottaa. 3 senttiä. Jos voitaan 2 senttiä. Tämähän on itse asiassa meidän aloitteesta saatu aikaiseksi, että meillä on tämmöinen rekka. Eli me ollaan jo pitkään suunniteltu näitä HCT-käyttökokeilua, eli High Capacity Transport. Me haettiin sitten siihen yrittäjää ja meillä oli monta yritystä siinä mukana. Ja näiden yritysten kanssa yhdessä katseltiin sitten sopivia tämmöisiä kalustovaihtoehtoja ja sitten valikoitu ketosen kuljetusyritykseksi ja sitten tämä rekka, eli Euroopan järein tällä hetkellä, joka on niin kuin yleisessä liikenteessä. Tällä tutkimuksella tietysti saadaan just se aikaiseksi, että tiedetään, ei ole mitään mututuntumaa, vaan saadaan ihan oikeasti tietoa siitä, että miten tämmöinen 104 tonninen sitten tuolla liikenteessä mukana olevana sitten taas käyttäytyy ja miten sitä huomioidaan ja minkä näköisiä asioita sitä tulee. Että tämä on tosi tärkeä tällainen testaaminen ennen kuin se sitten ihan yleistyy, että tiedetään, että minkä näköisiin olosuhteisiin ja asioihin se ihan oikeasti sitten on käyttökelpoinen. Me ollaan yksi yhteistyökumppani tässä projektissa ja meillä on tarjota se rengaspuolen osaaminen. Se tietysti on tärkeää se turvallisuus. Yleensä kun renkaitakin tutkitaan, että saadaan se vuoden kierto, että miten ne renkaat, kun eletään kuitenkin eri vuoden aikoja. Erityisesti talviturvallisuus. Näitä asioita koittaa saada esille tässä projektin aikana. Tämä käytännön kokeellinen mittaus tarkoittaa sitä, että ajoneuvoihin kytketään nämä ajokäyttäytymistä mittaavat anturit, eli käytännössä ajoneuvon ajosuuntaisen ja poikittaissuuntaisen liikkeen kiihtyvyydet mitataan ja myöskin sitten pystyakselin ympärillä tapahtuvaa kiertoliikennässä joskin akselikohtaisesti ja tietyissä ajoneuvoyksiköissä ajoneuvojen massapisteissä esimerkiksi. 55 kilometriä tunnissa. 73 metriä. Ja nopeus 56.